Tervetuloa videolle. Sä kattelet peliturbiinia ja tänään pelaillaan Warzone 2.0. Pelattiin tossa Battle Royale Quadsia Jepastelin, Ropen ja Termon kanssa. Ja oli kyllä aika huikea matsi. En spoilaa siitä mitään enempää, mutta ainakin toiminta oli loppupuolella varsinkin aika järkyttävän hyvin. Ja on ollut kyllä mukavia pelejä, niin kuin näkyy, että tämä peli on maistunut ihan hyvin, että maksimilevelit on tässä päällä ja näin, niin uutta kautta odotellaan tässä, ja Battle Passikin on vedetty jo läpi niin sanotusti. Mutta ei mitään, pistele ihmeessä peukut ja tilaa kanava, jos tämmöinen materiaali maistuu. Pitäisikö yrittää pitkästä aikaa mennä Fortressiin? Vois mennä mun puolesta vaikka, ei siinä. Katsoo meneekö sinne hirveästi porukkaan. Joo. Suottaahan sinne männän, mutta... Tyyppisi jonkun verran nyt tässä porukkaa heti pihalla. Minne menit? Fortress. Oot se... Missä sä oot? Koneessa. Joo, mä tyyppäsin just vasta. Mäkin pääsin kyllä sinne tähätä. Joo. Katsotaan vaan, että minkälainen... määrä porukka tänne tulloon. Tossa on ainakin heti yksi tulemaakin perä. Varmaan menossa heti just sinne kontraktiin. Joo. Ei, kars pois. Kontrakti on ainakin otettu. Onks Termolla kaikki hyvin siellä? Joo, täällä on. Vaikka ihan mit. Pörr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 
kunnis juoksenteli. Niin, niin. Joku. Meitä päätyy, uskaltaako näille safeille mennä? Mä hoidan nää kaksi täällä ainakin. Onks te... Meistä joku käynyt näillä vessoilla? Mie en oo ainakaan käynyt. Meilläksin nyt vasta tuolta tota... Patiluolasta. Ai niin, Roppe on tuolla. Joo, ei. Hyppäsin tähän, kun... Joo. Tuulta, niin... Otitte sen seifin, niin näkyy, että kaksi jäi tänne puolelle. Sitä nähti sitten. Tuo nää pois. Ai niin, on sun puolen sen seifin. Joo. Joo. Joo, kaksi jäi tälle puolelle. Joo. Menen tohon vikalle seifille. EBR. Positive ID on multiple strongholds. Locations are marked on the data. All content secure. Contract complete. Gas is inbound. Tuossa SPX tuossa. Joo, mä voisin tulla koppaamaan sen. Joo. Tässä on kyllä kauppa tuolla. Ja nyt se on tuolla se kauppa tänä. Otanko mä Roppeelle tuon vestin mukaan? Tää on rannassa. Okay. Mä oon just täällä rannassa. Joka tiimi on capturemassa tota. Nyt tuo AK on kokeilu tosta. Mä oon muutos. Vessi joku lahma, niin mä en tiedä, onks tää minkälainen tää loadoutti. Lahma on supi kuitenkin. Vähän näkyy. Te pitos mulla on niinku muka tohon... Ai niin vittu, kun mä en ottanut, kato... Joo, mulla ei oo... SMG here. Ei oo noit saatana kuteet tohon hirveesti. Noit pistolin kuteet. Kun mulla oli vaan kaks noita. Kävi ottaa ne kudit sieltä. Kudit sieltä talteen. Aha. Onko Recon drone? Enemy vehicle here. Joo. Hui vittu, täällä olikin vihuja, saatan. Tienvaippi. Saatana. Ammu se kuski sit helikopterin alas, saatana. Joo, siis täs näkää tuli nostaa tää kaveri tohon. Tää räjähtelee ne, saatana. Onks se nuhu joku heti? Tuolta hyppäs varjolle joku.
Toinenkin tulee. Pitäis katolla. Aina meni tonne katolle. Tuolla sulla. Vittu, nyt osu pahasti meikäläisen. Tippu. Saadaan täältä ehkä ahattua kanssa. Siellä on sniippu. Toisen katolla nyt siinä kuolleen toinen. Toi oli. Tapoja. Tää viimetteli sen, se joka sai sen down. Joo, toi näytti ihan botille toi, kun sillä oli semmonen samanlainen skini vittu. Tätä ollaan vie sitten. Onko se ei, se on tällä katolla. Täällä katolla on yksi ainakin. Meidän katolle meni, tiputin sen yhden. Kuka maakin ampu. Ampu vissiin. Ei, se on sieltä ylhäältä. Minä vitusta? Mistä vitusta? Ei vittu sinun. Jaakaa, se on kattoikkunas. Ampu kattoikkunas. Joo, kattoikkunasta ampu ja sitten yksi. Joo, se, siinä on kaksi äijää siinä katolla. Se meni nostaa sitä kaveria toinen. Toinen oli kessillä ampuskelilla. Tiputin uudestaan. Sit siellä on vielä yksi. Kun ei kanskaan itse yhtään muista, että noiskin on kattoikkunoita. Joo, joo, ei se... kun mä näin sen, joka ampuu sut, mä rupesin sitä ampua, mutta sitten mä huomannut, että se yksi ampuu oikeelta sitten sieltä. Joo, ei se oli Gessi, ukko yksi. Silläkin on vittu toi... Ei vittu, silläkin on toi... Missä se on? Se on katolla edelleen, siellä on toi selfi siellä. Se nosti itsensä. Minne se toinen meni? Sää, mä tapoin sen toisen vittu niistä. Se on edelleen tossa katolla. Tulee ylhäällä. Mulla ei oo suojia näitä lyhtä. Tapoin yhden. Missä se viimeinen? Se, tos katolla on edelleen yksi. Tuos noin. Ei, Jere, tuossa. Tule. Siinä on kaksi siellä katolla. Ei, satana. Vittu. Perkele nyt. Mä ole selfaa itteni, mut... On siinä näköjään kaksi elossa, vittu. Joo, me downasin toisen, niin sinne katolle. Joo, mä tapoin sen ja toinen tipahti johonkin tähän alas. Siis onko se vie kielestä, että C-katolla, vittu. No nyt vissiin... Tuliks teamwipeen vielä? En oo näin. Ei tuu. Mä oon laittunut ongelmia meidän nämä. Eikö siellä joku liikkuvia? Mikä teidän tilanne? Lokki hävitti. Okei, okay. Saadaanko me ostettua teet takas? Täällä puolen kattoo enää ketään. Täältä puuttuu vissiin 150. Ottako kattanut kaikki reput siinä? Mullakin oli rahaa mulla, siinä. Mulla voi olla pari markkaa siinä. Mulla on siinä yläkerras siinä tuossa rakennuksessa. Ei, mulla ei. Mulla on toisen pääoven. Jaa, eikö mä katon jebastoria. Heitä mulle rahat, mä, tai no kumpi vaan, niin mä voin käydä ostaa tosta toisen. Ostaa roppe pois. Lukemaan päivän lehden tässä samalla. Joo. Täällä on pistolinpate ainakin tässä repussa. Ja joo, kolme armoria. Joo, nyt mulla on tota niin... Pistolin pate näkyy 150. Tossa on toi armori tossa tota niin roppe. Joo, mä en. Mulla oli pistolin pate vittu niinku 450 reppus vittu. Oho. Ihan hyvälle tuntui toi AK. Paljon 4 tonniks se maksaa edelleen sitä nosta. Joku on pyrinyt mun aukkoon, perkele. Sun AK on? Joo, eikö mulla oli yksi AK. Se vitsi vihu kerkes käydä ottamassa. Reppu ei ollut siinä. Onks meillä... ei oo vielä rahaa? Onko? Ei. Ja voin heittää maakille tosta mitä mulla on. Joo. Tuolla yhden raadolla oli ton verran. Just erikäsin ottaa vielä ton safety crackin meille siellä. Tai safe crackerin meille sain sieltä otettua. Joo. Joo. Perkele. Mä vissiin kaksi ammuksia. Siihen saatiin vähän mähinä. Oli vähän sekavia tilanteita, mutta selvitti. Se yksi oli siihen katolle, mä rupesin ampua sitä, mutta mä huomioin, että se yksi oli siinä oikealla sitä apua kylkeen, sai niinku ilmaisen tapon siinä käytännössä.
Niin, kyllä. Mä tiennyt jo sen äkin mut siitä, niin... Mulla oli kyllä onnen kantamoinen, se sai sen snipun kuskin ammuttuu sinne, tai sen helikopterikuskin saa ammuttuu sinne. Miks sä termolle muuten tota liiviä siellä? Siellä tota ne seifillä. Ei varmaankaan. Ei varmaan oo. Mä tykin ruveta varmaan etene. Roppe onkin ottanut jalat tolle ja... Joo, on, mutta mä oon kuses täällä. Onks se vihollisuus? Joo. Sain otettua jalat alle, ne on jossain tuolla vittu, en tiedä vittu missä. Joo. Oi vittu, ompu. Saatana, kun ampuu kiukkusesti. Joo, ja alueekin tulee yhtä kiukkusesti. Hän ei edes osunut mun vittu. Aika hyvin pääsin mä menisin mennä hakemaan tuon loadoutin tuon. Joo. Miten järsi on pääsikin? Ei, järsi sieltä oikealta sitten tulee. Joo. Porukkaa josta, mutta en tiedä mistä. Pörö. Tota. Ne vittu ne jäi. Mä tiiä, se on kiva päästä. Mä paukauttaa, joku paukauttaa kohta selkään meitä tuolta tota ne. Kuuliko se sinne? Hei. Ammuttuko sitä äsken? Että ei. Meidän pitää mennä tuosta pääovista varmaan muuten ei päästä. Mennään mun autonkaan läpi tästä alueesta. Tuulla no. Tässä on ollut kato kuorkkille. Joo, se kuorkki jäi vaan sinne alueen. Joku otti sen auton vai? Joo. Joo, siellä joku. Hyppäs pois. Tuolla. Ei vittu, ei vittu! Hyvä team wipe. Tuliks sit team wipe? Joo. No niin. Vittu. Vedin loppu tuli pari tappoa näkyy ainakin. Mut joo. Vedin SMG:llä vaan vittu nappipohja sitten tossa noin autokin räjähti. No, hei varoka. Joo. Ei se oo näitä saatana vittu. Oi pelaaja. What are you aiming at me for? Potin nötteröisi. Oi vittu, täällä on self revivea tällä. Lähetään helvettiin tästä. Oi vitu, mikä vittu mä jäin kiinni, saatana. Tapoin yhden botin siihen nyt sen takia, kun... näytti olevan siellä kavereitten kyljessä, niin... Vittu kai noit larkepäkkejä ei pysty poimimaan tosta maasta. Ei pysty joo. Siinä olisi field mode muuten joo niin paljon. Mulla on muuten toi pressu sitten, että huutakaa jos on semmonen tilanne, että se kannattaa käyttää, niin mulla jäi itellä käyttämättä. Joo, mulla on kans pressu. Se on munition boxi kans, otin mukaan tosta. Mulla on yksi ylimääräinen silver vaikkeetti kannos ja sitten mulla on toi rival pistooli. Joo, mä otin itelle selfin tosta tältä yhdeltä tyypiltä. No vittu, mulla on reppu täyellä. Jos pääsee käyttää sitä selfiä. Tuolla joku ostettiinko tuolla joku? Joo, ja ylhäällä on UAV mukaan porukka. Hyvä, tämän takia mä laitoin. Täällä on aina saatana väki. Aika monta tiimiä on siellä ylhäällä ottanut. Joo. Täällä on aina väkiä täällä saatana. Ei, joku on täällä ihan alhaalla vissi. Joo, meidän vieressä on itse asiassa tossa. Joo, siinä aivan vieressä. Tuo, onko se tuo talos sisään? Tippuukin joku. Aina tämmönen nautinnollinen paikka. Joo.
Tää on tääkö mun nakella vähän fyllejä, kun mulla on noin paljon täällä näin. Jätkällä on vähän rahaa jo. Joo. Ottakaa, kuka kautta puhakin teki puoli. Jaa, siellä on. Siellä on vielä vähän fylliä, niin. Juu. En tiedä, mitä me noilla fylleillä tehdään tällä hetkellä, mutta. Annetaan vihuulle, se on paras. Niin. Upea tilanne tää, tossa on toinen toi. Ai vittu, ylhäältä ampu. Putos. Yks tapettu, mutta sehän tulee vielä lisää porukkaa. Toinen downissa. Nyt täytyy hypätä vittuun täältä. Sit tuli tappu, mut nyt. Ei vittu! Täytyy nostaa itse. En mä kyllä pääse sinne alueelle. Tuonne talolle hyppäs, tuonne talolle. Oi vitu. Alhaalla! Miten se vittu noin nopee muka tappaa, saatana? Oikeella on kans. Joo, mun täytyy koittaa nyt selfata itteni. Tää revaivaan sut tästä näin ja laita itselle paskat päälle. No onneksi oli selfi. Huhhuh. Se olikin tuonne mun mielestä jäi väkiä. Plate ei tarvi ainakin. Plateja vähän huonommin. Totta, oliks jollain ylimääräinen selfie, ei varmaan ollu enää. Mulla on. On muuten joo. Et jos on, niin voin ottaa sen ihan mielelle. Thanks. Niinkin sen tapettu sieltä, niin kaasuna on sisälle, niin ei saanut siltäkään platea. Mulla ei enää kuin nää kolme, mitkä on päällä. Joo, ei mulla on. Voi vittu, aina! Ei vittu kaasu saatu. No sekin tulee. Missä se on se ukko? En tiedä. Tuonne laskeutuu vesille ja tuolla meni jonnekin. Jepa. No. Tossa on kolme pleittiä maassa. Yes. Sait sen. Sain, joo, sain. Tuolla uiskentelee. Ei, siinä ulkopuolella vasemmalla. Osuin siihen, mutta osuin. Tulee sisälle. Tapoin. Hyvä. Te tultiin vaippia. Joo. Tossa on auto. Tuolla autossa. Kuoli joku sinne. Tuolla on ylhäällä. Joo, me ollaan yhdessä paikassa. Täällä popis on joku ilonen. Joo. Ei saatana vittu. Ei jumalauta, kun alkaa. Lähti. Perkeleen pätkiminen heti, kun alkaa vähän. Koitan nostaa sut. Meidän tossa vieressä olisi talossa yksi äijä. Se on siellä kämppimässä. Se ei ole missään. Joo. Kohtaa. Pistä nenänsä ulos ikkunasta. SMG. Roka, ettei tuu sieltä alhaalta. Joo. Vittu, tää on hyvä tää AK. Siellä on sitten jopa yksi tiimi kanssa tuolla. Missä? Tuolla mihin sä tähtäät. Ne on jossain. Joo, yskii tuolla. Maankin vieressä nyt. Oi saada. Joo. Yes! Ai! Loistavaa. Aika upea voitto.
ja koko tiimi hengissä. Kyllä. No. Mitä se oli illan viimeinen peli vai taas? Ei, oli taas. Joo. Ei saatana. Nyt oli pakko sanoa, että iteltäkin ihan hyvä peli. Joo. En ole varma monta tappoa tuli, mutta tuli ihan tarpeeksi. Nolla, puhdas nolla. Se on nyt jo Roppe justiinsa se tilanne, mistä mä laitoin sulle tänään meeminkin tuonne. Ei saatana. Oli kyllä tiukka. Oli kyllä tiukka, oli kyllä. Mitäs se näyttää? Ykkössiä. 12 tappoa sulla, mitä vittua? Joo, siis tuli niitä tappoja tossa jo. 20 tappoa yhteensä tiimillä. Ei saatana. Siistiä. Oli joo. Se oli ihan, niin kuin sanoin, niin oli ihan hyvä peli. Itse tähän ainakin tossa. Ja koko tiimi pelasi helvetin hyvin. Että ei toi termonkaan nolla tappoon, ei se huonoa. Ei se. Tämä on niin hyvän näkö, tai tuttu näköistä nyt. Damake on pirusti, mutta ei mitään ole. Joo, kyllä tuolla pari tappua pitäisi saada, saatana. Kyllä pitäisi sillä olla. 30 000 XP tuli, mutta siitä ei ollut mitään hyötyä. se oli justiinsa se tilanne, kun Roppelkin laitoi meemiin tänään tuosta noin, että 7000 damakea ja yhtäkään tappua. Ja sitten yksi oli, sitten yhdellä oli 15 ja mikä se yksi oli? 15 tappua eikä juuri damakea. Niin joo, kyllä. Oi voi. Ai. Ei saatana. Ei, kyllä toi kelpaa aina. Niin ja vie koko tiimi hengissä. Joo, siis kyllä se tuolla neljäs kuodilla, kun saa koko tiimi hengissä perille, niin se on aina jo sekin voitto, niin sanotusti. Tuliko ne koko tiimi sieltä, mistä mä sanoin Jeballekin, että ne tuli sieltä kaasusta, kun yskäsi? Ainakin loput mitä oli. Joo, siinä oli ihan lopussa yksi äijä, mä muistan, kun se tuli kaasusta, niin sitä selkää siinä, ja se viimeinen oli siinä mun vieressä silleen siinä, kun Jepa sanoi just, että se on siinä. Joo, mäkin räiskissä yhtä Fenekin, mä en tiedä kuka se oli sen viimeisen, mutta oli niin sekava tilanne tuossa. Joo. Mutta joo, ihan helvetin hyvin pelasi kyllä tuo AK, minkä just laitoin tuon pillin tuohon matsiin. En ollut testannut sitä aikaisemmin, mutta tuntui kyllä helvetin hyvältä. En mennä jos kysyä, että toimiko se? Kyllä se toimi joo. Suurin osa tapoista AK. Tietenkin se jonkun tapoin taisi saada MP5:llä, mutta... Joo. Totta niin. Kyllä se sanotaan näin, että menee jatkoon.